Oikein hyvää sunnuntai-iltapäivää, arvoisa kansallispelimme Pesäpallon Superpesiksen sinivalkoinen yleisö. Tervetuloa Tahkon tämän kauden runkosarjan jo toiseen kotiotteluun, joka on kutsunut mukaan nuoren lahjakkaan Tahkon pelaajan Topi Koistisen muistoottelu. Tahkolaisia pelaajia ja hyvinkäläisiä nuoria kohtasi järkyttävä tapahtumasarja viime keväänä ampumastrategian vuoksi. Topi Koistinen on muistoissamme tänään joka hetki koko ottelun ajan. Sitä kunnioittaa koko joukkue surunauhat kädessään ja pelinjohto Topi muistoissamme paidoissa ja tietenkin kaikki läsnäolollanne te hyvä ja arvoisa yleisö. Me kaikki täällä haluaisimme, että voisimme toivottaa hänet numerolla 6, kakkospolttaja Topi Koistisen kentälle. Se vaan ei ole tänään mahdollista. Hyvä yleisö, hetken kuluttua alkavaan otteluun Hyvinkään Tahko on saanut vastustajan Keski-Suomesta, Jyväskylän Kirin. Tervetuloa Jyväskylän Kirin joukkueen ja kaikki joukkueen kannustajat uudistuneille Pihkalan stadionille.
Hyvä yleisö, urheilu- ja kulttuuriministeri Paavo Arhinmäki. Hyvät omaiset, pesäpalloilijat, pesäpalloväki. Jos ajatellaan mikä urheilussa on hienointa, se on joukkuehenki, yhdessä tekeminen, yhteisöllisyys. Voitot koetaan yhdessä, saavutetaan yhdessä ja vaikeina hetkinä saadaan tukea toinen toisiltaan. Sen vuoksi on tärkeää, että jokaisella on mahdollisuus harrastaa, mahdollisuus olla mukana yhteisössä, mahdollisuus saada tukea toinen toisiltaan. On hienoa nähdä katsomo täynnä yleisöä, hienoa nähdä pelaajat kamppailevassa rehdisti vastakkain, mutta ennen muuta kaikkein hienointa urheilussa on joukkue, yhdessä tekeminen. Se on se asia, joka yhdistää, se on se asia, minkä puolesta kannattaa toimia ystävien, joukkuetovereiden puolesta. Toivotan teille hyvää ottelua, tunteikasta ottelua ja ennen muuta yhteisöllisyyttä. Yleisö, Espoon piispan Tapio Luoman tervehdyksen tuo lääninrovasti Hyvinkään seurakunnan kirkkoherra Ilkka Järvinen. Tähän muistootteluun Tahkon edustajat kutsuivat Espoon hiippakunnan piispan Tapio Luoman ja jo aikaisemmin sovittujen asioiden takia hän ei päässyt paikalle. Mutta hän lähetti tervehdyksen teille, Tahkon pelaajat, kaikki hyvinkääläiset. Kiitä lämpimästi kutsusta saapua Topi Koistisen muistootteluun sunnuntaina 26.5., jolloin Hyvinkään Tahko ja Jyväskylän Kiri kohtaavat pesäpallokentällä. Muistoottelussa ajatukset kulkevat vuoden takaisiin surullisiin tapahtumiin, jotka edelleen hämmentävät käsittämättömyydellään. Ajan kuluminen muuttaa surun luonnetta, mutta menetystä se ei voi tehdä tyhjäksi. Raskas kokemus yhdisti hyvinkääläisiä. Se puolestaan auttaa luottamaan siihen ihmiselämän perusasiaan, että toinen toistamme tukien me jaksamme ja pääsemme vaikeiden vaiheiden yli. Tämän luottamuksen varassa on hyvä hiljentyä kunnioittamaan Topi Koistisen muistoa. Toivon, että yhteen kokoontunut pesäpalloväki joukkueesta ja paikkakunnasta riippumatta voisi kokea ottelun antoisena niin, että siinä näkyisi ilo elämästä ja kaikista siihen kuuluvista Jumalan lahjoista. Tapio Luoma, piispa. Piispan tervehdykseen liittyen tahdon myös Topi Koistisen kotiseurakunnan puolesta tänään muistaa ennen kaikkea Topin omaisia ja kaikkia meitä vuoden takaisen asian koskettamia ihmisiä. Nousemme nyt kunnioittamaan Topin muistoa hetken hiljaisuudella. Kiitos.
Lapsonen maan, tokkopa koskaan juurtuessaan. Lintunenkin muuttaessaan, pesäpuun löytää vain vaistollaan. Mutta etsien käy lapsonen maan, haikeus mieleen kotina vaan. Siivetön on, etsiä saan, rauhaa en löydä kai milloinkaan. Katson sineen taivaan, tähti kirkkain sua. Taas mä pynnäin vaivaan, ohjaa kotiin mua. Hyvä yleisö, esittelemme ottelun tuomarit. Pelituomarina tänään Kalle Hietanen. Syöttötuomarina Joonas Kortelainen. Kakkostuomarina Mikko Kiviluoma. Kolmostuomari Birgit Harainen. Korjataan Harinen. Takarajatuomari Riku Kortene. Pallopoikina D-pojat Aleksanteri Haukka. Syntymäpäiväsankari tänään Joonas Vuorio, Riku Toivanen ja Jami Tikka. Arvoisa yleisö, Superpesistä parhaimmillaan tänään esittelemme joukkueiden pelaajat. Vierasjoukkue Jyväskylän Kiri numerolla 1 Ilkka Ylitalo, kolmoskoppari. Kotijoukkue Hyvinkään Tahko numero 1 Lauri Vierimaa, sieppari. Kirin 2 Pasi Rajala, joukkueensa kapteeni, kakkoskoppari. Tahkon 2 Pasi Kokkonen, kakkoskoppari. Vieraiden 3 Antti Pukkinen, kolmosvahti. Kotijoukkueen 3 Teemu Nikkanen, kolmoskoppari. Kirin 4 Taneli Rantatorikka, lukkari. Tahkon 4 Juha Korhonen, kakkosvahti. Jyväskylän 5 Jyri Kyllönen, kakkosvahti. Tahkon 5 joukkueen kapteeni Timo Rantatorikka, ykkösvahti. Vieraiden 6 Atte Vatanen, ykkösvahti. Tahkon 6 Kimmo Karsson, kolmosvahti. Kirin 7 Joni Jokilehto, sieppari. Tahkon 7 Miikka Matikka, kakkospolttaja. Vieraiden 8 Ville Kotro, kakkospolttaja. Tahkon 8 Riku Rantanen, lukkari. Kirin 9 Heikki Koivula, kolmospolttaja. Tahkon 9 Riku Hokkanen, kolmospolttaja. Jokeri pelaajat Jyväskylän Kirin numerolla 10 Olli Kiiveri. Tahkon numero 10 Petri Kulmala. Kirin 11 Eetu Karhulahti. Tahkon 11 Valentin Ikonen. Kirin 12 Paavo Lassila. Ja Tahkon 12 Ville Harju. Jyväskylän Kirin pelijohtaja ja puheoikeuden käyttäjä Juhani Lehtimäki. Ja Hyvinkään Tahkon pelijohtaja ja puheoikeuden käyttäjä Pasi Virtanen. Kirin kakkospelijohtaja Jussi Muilu. Tahkon kakkospelijohtaja Petri. Arvoisa yleisö, Hyvinkään Tahko haluaa tänään huomioida ruusuin kahta joukkueensa pelaajaa. Olemme perinteisesti kukittaneet merkittävistä tilastoylityksistä pelaajia, niin tänäänkin. Kauden avausottelussa 17.5. täällä Pihkalassa viime vuoden pesäpalloilijana palkittu Juha Korhonen saavutti merkittävän tilastoylityksen 500 lyötyä juoksua. 51 kunnaria ja 451 tavallista juoksua, ja sehän on paljon. Juha pelaa tänään 367 otteluaan. Ennen ottelua Juhalla on jo 1970 kärkilyöntiä, eli vain 30 lisää, niin on 2000 täynnä. Tuotuja juoksua Juhalla on 254. Toinen kukitettava on joukkueen sieppari ja kärkietenijä Lauri Vierimaa. Lauri ylitti kärkilyönneissä 300 rajan Helsingissä keskiviikkona. Lauri pelaajauran ottelu tänään on 89. Lyötyjä juoksuja 5 kunnaria ja 7 tavallista. Tuotuja juoksuja Laurilla on 108. Kukat kävi ojentamassa ottelukirjurimme Katja Aalto. Ja ottelun kutun keitto.
Ja Kiri voitti ja valitsi alkuun sisävuoron. Tahkoa tällä kaudella menestykseen auttaa myös Hyvinkäällä 21 vuotta sitten perustettu Muuttohaukat. Muuttohaukot toimivat tällä hetkellä Helsingissä, Vantaalla, Turussa ja Hyvinkäällä. Matkaan käyneet muuttohaukot ovat saaneet tehtäväkseen tärkeän viime hetken muuton Pihkalaan. Muuttoautona heillä on tällä kertaa käytössään muuttohaukkojen kevytrakenteinen muuttoauto. Muuttohaukoilla on autoja kaiken kokoisiin muuttoihin ja luonnollisesti kaikki autot ovat mahdollisimman ympäristöystävällisiä. Laadun vakuutena Ekokompassi ympäristösertifikaatti. Ja mitä kentältä vielä puuttuu, sen Muuttohaukat toimittaa. Ja ottelun avausheiton tulee suorittamaan Hyvinkään seurakunnan kirkkoherra lääninrovasti Ilkka Järvinen. Ja näin Muuttohaukkojen Jenna tuo ottelupallon avausheittäjälle. Muuttohaukolta saat kaiken, mitä muutossa tarvitset. Ja ottelun avausheitto Ilkka Järvinen. Naiset ja herrat, superpesisottelu alkaa. Kotijoukkue Tahkon ulkopelijärjestys. Lukkari Riku Rantanen. Sieppari Lauri